äidinkielemme alennustilan ruumiillistuma. Minä pystyisin muokkaamaan teistä uskottavan saavan kuningan. My Fair Lady on ehkä yksi suosituimmista musikaaleista edelleen Suomessa. Ja tähän suosioon vaikuttaa varmasti itse hyvä tarina, hyvä näytelmä, Bernard Shaw'n näytelmä Pygmalion, johon tämä musikaali perustuu, sekä Fredrik Lööven hienot kaikkien tuntemat kappaleet. My Fair Ladyssä kiehtoo se hieno tarina, Elisan kukkaistytön kasvutarina My Fair Ladyksi, kun hän päättää mennä Henry Higginsin, fonetiikan professorin luokse, opiskelemaan, puhumaan kunnolla englannin kieltä. Ne päästivät tädin päivillä. Elisa kasvaa samalla myös tytöstä naiseksi ja myös Henryn ja Elisan välinen rakkaustarina tulee mahdolliseksi. Kaikki rakastuneet sua kehotella pois. Nyt poika, lärpätys pois! Henkilögalleriaan kuuluu myös hurmaava Elisan isä, Alfred P. Doolittle, joka on, voisiko näin kauniisti sanoa, niin enemmän tai vähemmän alkoholiin menevä mieshenkilö. Tarinassa seikkailee myös Pickering, toinen kielitieteilijä, josta tulee Henryn ystävä. Henry kotona on myös rouva Pierce, palvelija, joka tuntuu pitävän Henryn ei pelkästään talon asioita, mutta joskus myös ihan pään sisäisiäkin asioita järjestyksessä. Ja sitten tietysti Henryn äiti, rouva Higgins, joka joutuu omaa poikaansa kohtelemaan välillä kuin pikkupoikaa. Jonka itse muovasin Covent-Gardenin liiskaantuneesta Kaarinlehdistä. Kyllä poikaseni, kyllä sinun todella. Rauman kaupunginteatterille tämä on ollut haaste, että me saadaan tähän näyttämöön useita erilaisia näyttämökuvia. Pääosissa nähdään siis Eliza Doolittlena Laura Alajääski, Rauman oma tyttö ja Henry Higginsinä Jerry Mikkelinen. Nainen onneksi on joten unohtamaan onnistu. Toivotan omasta puolestani, hyvä yleisö, teidät tervetulleeksi katsomaan My Fair Ladyä tänne Rauman kaupunginteatteriin.